hyvinkin erilainen kulttuuri- ja kielitausta, mutta me ollaan löydetty myös paljon yhtäläisyyksiä. Meitä yhdistää luonto hyvin laajassa merkityksessä. Eli luonnon kaikki moninaiset ilmiöt puhuttelee meitä. Minä olen Riika Hellekotka, runoilija ja yksi Runosvengin jäsen. Runosvengi on kollektiivi ja täällä on muitakin Runosvengin jäseneitä täällä minun seurassani. Ja koronapandemian aikaan meille syntyi ajatus, että tehdään tämä runoantologia. Me yleensä tehdään keikkoja kirjastoissa ja kahviloissa, esitetään omia runojamme ja järjestetään myös open mic-tilaisuuksia. Ja näissä open mic-tilaisuuksissa, jossa yleisö saa esittää omia runoja, ja myös työpajoissa, joita ollaan järjestetty, niin ollaan tutustuttu uusiin runoilijoihin. Ja täällä heitä on meidän mukana. Ja tosiaan, vaikka tässä kirjassa on 18 eri runoilijan tekstit, niin nyt meitä on 7, jos laskupääni pysyy mukana, niin täällä paikalla. Sen verran voin sanoa nyt, että jokainen meistä on vuorollaan äänessä ja myös lukee oman runonsa. Omasta kohdasta sanon sen verran, että runo, jonka kohta luen, tosiaan syntyi pandemian aikaan ja oli semmoista närkästystä minussa, vähän kyllästymistä kaikkiin niihin rajoituksiin ja siihen pelkoon. Ja siitä turhautumisen tilanteesta syntyi seuraava runo. Tämä on loitsu. Taivaan naula, rauta kynsi. Sulla lasui virukset pois. Poita pelko. Polta pelko karrelle, tulilintusemme. Nouse taivaan hissikuiluun, kokko tarkka näköinen. Tuo viesti kaukaa, sanan saattajamme, virva tulista toivomme. Iske tulta taivaan naula, iske kynsilläsi kiveen, sinkoa kipinnästä liekki. Anna liekki aallokon huuhtoa, epäilyksen yskös. Anna toivolle siipiä kannatteleva ilmavirta, tuulitunneli huomiseen. No, hetken kuluttua Kasper lukee englanninkielisen käännöksen tästä. Sen verran voin sanoa, että mulla on tosi tärkeää, kuka näitä mun runoja kääntää. Ja toki olisin voinut itsekin sen tehdä, mutta koen, että on parempi, että päästetään Kasper kääntämään, koska sullahan on myös äidinkieli englanti. Ja mä, kun olen saanut ilon tutustua suhun, Kasper, niin olen huomannut, että me ajatellaan niin kuin asioista aika samansuuntaisesti. Eli mä sain oikean äänen tälle runolle. Ja tietenkin se sun versio, Kasper, on sun oma taideteos. Mutta se on samalla sitten tämä alkuperäinen suomenkielinen teksti, se on mun, ja siinä on niinku sitä samaa ajatusmaailmaa, eli ne ei ole mitenkään ristiriidassa. Kiitos Kasper jo etukäteen tästä käännöksestä, joka on mun mielestä aivan loistava. Kiitos kauniista sanoista. Mä koen ihan samoin. Sulla on tämmöinen loitsumaisuus melko lailla. Käy läpi sun koko tuotantosi ja niin minunkin, niin siinä on paljon yhtymäkohtia. Ja on aina valtava ilo osallistua tällaisiin. Mulla on aika montakin itse asiassa. Olen kääntänyt moniakin tekstejä, mukaan lukien mun omani, mikä kuullaan kohta. Ja suuri ilo saada jakaa tämmöistä elämäni passiota. Eli tää on englanniksi spell. Axis Mundi, nailed to the sky.
An iron claw, feather preens all viruses away. Burn fear to a crisp, you fiery bird. Rise up heaven's elevator shaft, you keen-eyed bonfire. Bring words from far away, you messenger. We wish on the will-o'-the-wisps. Strike fire, you sky nail, blunt stone with your claws. Hurl a flame from the sparks. Let the burning wave wash away distrust. Give hope a breath of air to keep its wings. A wind tunnel leading into tomorrow. Kiitos, Kasper. Ja Joy LaForce, meidän kustantajamme. Terve, mä olen Joy LaForce Crespo Moreira. Olen syntynyt Perussa ja asun Suomessa jo yli 20 vuotta. Mä tein, nyt on jo yli 5 vuotta, minun pieni kustantamo Rosetta Versos. Ja Rosetta Versos kautta kääntäjänä mä olen tehnyt myös työtä, graafikotyötä. Ja sitten tietysti meillä on nyt noin 5 kirjaa, 2 runantologiaa. Meidän kääntämätön luonto on tehty yhteistyössä Runesvenkin kanssa. Ja se on suomi sekä englantia. Täällä. Ja sitten meillä on vielä hologrammi, että on espanja, että se on mun äidinkieli. Espanja ja suomi. Että mä tein Leena Kellosalon kanssa. Ja sitten yhteistyössä Perussan kanssa editoija. Ja kustannus meillä Perussa. Ja sitten meillä on vielä runo, suomenkielinen runokokoelma, Aurinko pilkuttaja, Riika Kotka. Sitten meillä on vielä Farsan Hatamilandista, meillä on vielä Itkevä sari, että ensi kuukausi tehdään se julkkarit. Ja noin. Sitten mun oma runokirja myös on siellä. Joo, ja nyt mä luen runo. Tämä tein. Se kuuluu toinen runokirja. Se on suomeksi. Ruven alle. Makea vesi silmää vuotamattomassa veneessä. Riuta sitoo sinut sairasvuoteeseen ja kutsuu minua. Kuljen kotisi kivi ikkunan läpi, mukana ihmisen tuulahdus ja ääni, joka vaatii meitä. Lieki vesi lähteen puupiliissa, kuivuteesi itketä minua. Tuulen kuume, pidä rappion rynäköimä ovea. Olkoon suurelmasi tuhkan leima, mistä elämä puhkeaa. Keihäiten laulu tunkeutui korvani labyrintiin. Laavistan pahuuden suomupeiteen. Peukaloni painaa, helittää ja painaa. Kaivaa ylös haudasta nukkuvan nilviäisen, joka näki unta minusta. Ja raahaan sen syvyyteni kauas sinusta. Ryhtikas, terätön karikko, muistuta meitä soutamisesta sodan hiessa. Tänään siitä on jälki ja tikit meren iholla. Ja voiton huuttoni, eetterin kuulema, on sinun murtain hiljaisuuden tuhansien metrien korkeudessa. Pistokaani, veren suu, sinä puhut ukkosen kielellä. Ja pelkojen viljelijän täytyy pelätä sinua. Silmää herää ilman nilviäisen musteetta. Rupi putoa pois, itsestään pois. Joo, tämä runo, se on inspiroitu tai Andeilta, että on pieni
vesisilmä siellä keskellä järvellä, Andeilla. Sen takia se kuuluu myös toi kulttuurisesti siihen Andeille. Joo. Kiitos. Oliko seuraava? Kiitos paljon Riika Kotkalle. Kiitos paljon Zoilalle, joka on järjestänyt kaikkea. Ja kiitos myöskin Rosebud-kirjakauppalle ja kaikille runoilijoille tänään. I'm going to read the poem in English because the original was written in English. It doesn't have a title. Colors. Colors animate. Soft and yielding clumps. Chartreuse. Olive. Emerald. Fawn. Hazel. Lime. Maroon. Russet. Malachite. All of them on gray. Colors. Mated iridescence, moss on the side of the train tracks, under the crack in the ceiling where the snow and water escape, the prison bars into the embrace of gravity. Weeds grow between the metal poles, grow through the stones, grow around the cigarettes, merciless direction, be damned. The trash of civilization, go to hell, life. Now, this poem was inspired by an actual piece of moss that I saw at Rautatientori between the train tracks. So if anybody's interested, you can go and you can take a look at that. Very inspiring, also a piece of clump of trash. And if I can read one more, they're very short. Yes. Thank you. I didn't say my name. I am sorry. It is Thursday. My name is Diljana Stojanova. I am originally from Bulgaria. I have been living in Finland for 10 years now. Oi, anteeksi. So, last one. Humans are trees that grow roots, not in the soil, but in the soul, in other humans. Thank you. Kiitos paljon. Joo, otan tästä sitten seuraavaksi nopean kopin. Mä oon tänään useastikin äänessä tosiaan, koska tässä Pirjonkin teksti löytyy mun kääntämänä. Joo, mä oon Kasper Salonen ja on mullekin suuri etuoikeus ja onni olla täällä tänään ja olla tässä kirjassa tänään ja olla ylipäätään näin ihmeellisten ja taitavien ihmisten ympäröimänä ja saada tehdä yhteistyötä näin erikoisissa merkeissä ja tutkia ja tutustua ikään kuin omiin ajatuksiin ja muiden ajatuksiin, ja samalla planeettaan ja planeetan ajatuksiin, joita minä pohdin aika paljon. Kääntämisestä siis, se on mun tämmöinen ammatti, se on mun pääammattini, ja mun elämäntehtäväni, siis se kaksikielisyys, mistä Riika mainitsi, niin on sellainen tienviitta, mutta myös semmoinen tavallaan ekosysteemi, jossa mä elän. Mulla on samanaikaisesti molemmilla kielillä päässä jokainen ajatukseni, ja siellä on poimittavissa tämmöisiä kulkuja ja juonteita ja sävyjä ja sellaisia. It's possible to just switch from one to the other aika nopeasti kesken kaiken, koska siellä ne niinku are just floating around. Ja tätä kirjaa varten mä käänsin mun oman runoni, mitä mä oon todella harvoin tehnyt. Mä oon pitänyt sitä vähän semmoisena askeleena, mitä en oo lähtenyt erikseen. Mä tykkään eläytyä muiden ajatuksiin eritoten siinä kääntäjän roolissa. Ja sitten kun muu tekee mieli kirjoittaa suomeksi, niin tulee suomeksi ja englanniksi, niin tulee englanniksi. Ja on mukavaa hyppelä niiden välillä. Se on mystistä puuhaa. Sitä se ainakin on. Ja totta kai samalla myös sillä on tämmöinen sosiaalinen funktio, siis niinku tuoda lähelle asioita, jotka muuten olisivat kaukana. Tämä runo DNA Uni löytyy mun omasta kokoelmasta, joka julkaistiin samana vuonna itse asiassa 2021, jolloin tämäkin tuli. Mutta tämä versio on eri. Eli tässä on muutama pieni yksityiskohta, jotka ei ole samoja siinä mun teoksessa. Ja sitten tässä on erikoisuutena tosiaan vielä tämä enkunnos siitä. Tämä on ehkä pienenmoinen sairauskertomus,
meille kaikille tulee DNAsta ja RNAsta mieleen, varsinkin näinä päivinä, varmaan sytokiinit ja virukset ja muut sellaiset, niin mä halusin yhdistää semmoisen epidemiologian ehkä semmoiseen kosmiseen yhtä lailla sairauden kautta parannukseen ja sellaista. Eli mä luen tämän englanniksi tämän mun käännöksen. DNA Dream. Cell teams bear dark news on their frontline hills. Under the surface mass, a warping smoke stoppers growth vehemently, seethes behind the dark. An aura of strands is painted as frail light from particles to our corneas in a screaming atomic temple, a clean chamber where everything echoes and murmurs. The code of existence is looking at itself, blissed out on math. A chlorophyll cosmos pops up, touched only by a glance. Sugar floods our systems, and for one moment, everything fits in a moment. A leaf sighs alone, and alone the heart gathers together, veins, furrows. Alone we sometimes slowly drink the slowly evaporating blood of darkness. Our winged cells glide in the currents of the world. All life carries something, becomes carried, shifts the direction of a noisy rule, and through a leaf, a candle quivers a steady, wordless mantra. Burn, return in secret, return, burn, return in secret, return. I'm made of dreams, even the ones I forget. Kiitoksia. Luen tämän ensimmäistä kertaa ainakin vuoteen. Erikoista saapua tämän luokse uudestaan. Se on oikeasti, kun lähtisi monen maailman ympäri matkalle yhtä aikaa. Joo. Ja voitte itse sitten vertailla näitä keskenänsä tätä suomenkielistä ja englanninkielistä. Kiitos kovasti. Joo, hei. Mä olen Pirjo Kotamäki ja mä olen runoilija nykyiseltä ammatiltani. Anteeksi, mulla on vähän flunssan poikasta, mutta mä yritän lukea runoni. Mä oon kirjoittanut 8 runokokoelmaa ja oon kiinnostunut ihmisistä ja luonnosta ja ihmisestä luonnossa. Ja mä olen kirjoittanut heistä. Ja mä olen kirjoittanut troolirunoja aika paljon. Sillä tavalla pääsee jotenkin ihmisen sisäisyyteen. Viimeinen runokokoelma kertoo Pompejista ja Pompejin viimeisistä päivistä kulttuurivihkojen julkaisemana. Ja mä oon kirjoittanut pyhimyksistä ja sisällissodan ihmisistä. Ja nyt mä luen täältä meidän antologiasta, Franciscus Assisilaisesta. Niin sen verran mä kerron, että mä olen itse ollut Assisissa ja mä olen käynyt tällä paikalla ja tältä paikalta, tältä Monte Subasiosta, Subasion vuoresta. Tämä runo lähti liikkeelle. Franciscus usein... Tai siis fransiskaanien piti välillä näiden veljien levätä, sillä hehän tekivät töitä siellä kylillä, ansaitsivat siten leipänsä, saarnasivat ja olivat ihmisten keskellä, mutta aina he eivät jaksaneet. He menivät välillä lepäilemään ja rukoilemaan. Nyt veljet eivät näe enää varjoakaan. Silmät ovat olleet auki liian kauan. Veli aurinko on paahtanut ruumiimme omaan varjoomme asti. Nämä vuoret vaeltavat suoraan sisääni,
ne ottavat syliin. Ne avautuvat, ne liikkuvat. Jäsen jäseneltä olen samaa vuorta. Tämä kivinen napanuora suoraan lähteeseen. Olemme kytketyt lepoon. Jäsenemme kallion syvyyksissä. Painaudun kiinni. Pikkukivet sisälläni pyörivät ja etsivät paikkaa. Syvempään, rauhaan. Vuoren kiviset lihakset vasten poskeani lohduttavat, pitävät kiinni. Tämä kivinen vuode pitää ruumiimme paikoillaan, jalkamme, sielumme. Ulkona, veli aurinko on tänään antelias ja loistava. Olemme kytketyt vaellukseen, olemme kytketyt jalkoihimme kiinni. Varpaat puristuvat kallioon ja hiekkaan ja kivet varisevat tieltämme. Vuoret vaeltavat kanssamme. Tämä paikka aina mukanamme. Kiitoksia, joo. Erittäin hieno tämmöinen landscapeinen tämä. Now the brothers can't even see their shadows. Their eyes have been open too long. Brother sun has scorched our bodies, burned us down to our shadows. These mountains wander right inside me. They embrace me. They open. They are moving. Limb by limb, I become these mountains. This rocky umbilical cord linked to the source. We are fastened in repose. Our limbs in the depths of the rock. I press myself in. Little stones inside me, rolling around and finding their place. Deeper into peace. The stony muscles of the mountain against my cheek, comforting me, holding me tight. This rocky bed keeps our bodies in place. Our feet, our soul. Outside today, brother sun is generous and glorious. We are bound to wandering. We are bound to our own feet. Our toes squeeze into the rock and the sand, and stones crumble in our path. The mountains wander with us. This place, always with us. Hyvin kaunista. Niin, tässä oli Kasper Salosen suomennos myös. Englanninnos. Anteeksi. Terve. Olen Farzane Hatamilandi, kotoisin Iranista ja asun Suomessa lähes yli 30 vuotta. Mä mietin, että mitä runo merkitsee minulle. Uskon niin, että on paljon hiljaisia aikoja meidän elämässämme. Ja runo syntyy ihan sama kuin jotain tapahtumaa hiljaisuudessa. Koska uskon myös, että hiljaisuudessa on paljon ääniä. Ja jostain kun me pystymme kirjoittamaan neitä tai tuoda ne ihan sanallisesti paperille, silloin on ihan sama kuin kehus, että me laitetaan ne ikuisesti ja se jää siellä. Mutta ainakin kun mä luen ne runot, se tuntuu, että se taas elävöi ja tulee ihan samalla tavalla kuin silloin, kun minusta tuntunut ja mä kirjoitin. Mä itse olen ollut sodassa pitkä aikaa, lähes 8 vuotta. Ja sota ja sodan merkitys on mulle todella vahva sillä tavalla, että jotenkin se on osa minä. Koska vielä ääni pelottaa minua, vaikka kuinka kauan on mennyt jo. Mutta aina kun tulee jotain ääniä, varsinkin se lentokone äänet, tärisevät mun kehoni. Tämä on vähän semmoinen runo, joka siinä on vähän hetkiä, joka tuntuu siitä, että kaikki on loppunut, mutta lopussa on toivoa.
Siellä kaukana väsyneet hevoset lepäävät. Siellä kaukana sotilat laskevat aseensa itsensä vieren maahan. Siellä kaukana vanhat ihmiset ovat vieneet kuormansa ja odottavat. Siellä kaukana maa odottaa ajan kuluvan. Siellä kaukana lintu odottaa lentämistä ja siipien avautamista. Kiitos. Tiedä, tituleeraisinko mä itseäni runoilijaksi pelkästään ainakaan. Kyllä mä kirjoitan paljon muutakin. Mutta mitä runous minulle merkitsee? Se on ollut keino pistää paperille selväksi asiat itselleni. Niin, että mä olen voinut jäsentää oman sisikuntani mielenliikkeitä ymmärrettävään muotoon ja nimenomaan minulle itselleni. Ja jos minä sillä tavoin olen löytänyt saman prosessin samalla tavoin läpikäyneitä kanssaihmisiä, niin mä olen hurjan kiitollinen, jos 1000:sta 10 on löytänyt samat ajatukset. Ja oikeastaan mistään muusta minä en välitä kuin runoudessa varsinkaan, kuin siitä, että minä välittäisin sen oman ajatukseni. Ei sitä ajatusta, jota joku muu tulkitsee sanojen kautta jonkinlaiseksi, vaan se, mitä minä todella tarkoitan, mikä todella mun sisikunnassani on. Ja sitten on kevennykseksi, että jos näette mun kävelevän huomenna takki nurin päin, niin älkää ihmetelkö. Se kuuluu tähän osaan, joka meillä runoilijoilla on, että me tullaan uusiin johtopäätöksiin, kun me eletään tätä elämää ja opitaan jotakin. Ja sitten meidän on pakko kääntää takki. Ja se on hyvä asia. Muutoin mä nyt osas oikeastaan taiteen teosta voisi sanoa vaikka mitä, mutta ne on kaikki tämmöisiä subjektiivisia minun omia mielteitäni siitä, kuinka mä haluan taidetta tehdä, eikä suinkaan sitten mikään yleispätevänä. Mä en muutenkaan ole mikään opettaja kenellekään. Mä olen mahdollisimman huono sellainen, koska mä oon tehnyt luultavasti elämäni aikana kaikki mahdolliset virheet. No, voipi olla näin, en tiedä. Muut arvostelkoot sen asian. Mä jätän sen nyt. Ja mä mielelläni olen ollut mukana tässä, kun mä sain kutsun, että mä voin lähettää tähän runoja tähän kokoelmaan, niin mä ajattelin, että sehän on hienoa, että minullekin tulee joku kutsu siitä, että mä voisin saada tekstini sinne. Ja sitten tuosta kääntäjän hommasta mä sanoisin sen verran, että mä olen kyllä jonkun verran kääntänyt englannin kielestä suomen kielelle, mutta kun minä en ole ammattikääntäjä, eikä minun kielitaitoni välttämättä riitä ihan sellaiseen yksityiskohtaiseen toisen runoilijan ajatuksen tavoittamiseen aina, vaikka aika paljon riittää, mutta ei aina. Niin mä koen itseni vähän riittämättömäksi. Mutta siitä huolimatta mun on täytynyt tehdä se, jotta mä pikkuhiljaa opetan itselleni, kuinka se voisi tapahtua. Ja mä saisin kiinni itse sitten tästä toisesta kielestä, ja kun mä joudun tutkimaan sitä, että mitä kaikkia mielteitä joku sanamuoto tai lause rakenne antaa. Ja sitten vertailla sitä suomen kieleen ja katsoa sitä eroa, joka niissä on.
ei niin yllättävän vähän niissä sitten kuitenkin on eroja, mutta ilmaisut tapahtuu vähän toista kautta ja idiomat on toisenlaisia ja niin edelleen, että kyllä me joudutaan sitten kääntämistyössä ja ne, jotka tekee sitä ammatikseen, niin joutuu kyllä melkoisen paineen alaisiksi. Mä kyllä kunnioitan sitä, että joku pystyy sen hienosti tekemään. Mä sitä paitsi mä otan aina tiettyjä vapauksia sitten, kun mä käännän suomeksi, että mä käännän ne sitten sillä lailla, kun mä katson, että se runon pitäisi noin sujuvasti joko rytmisesti tai sitten soinnillisesti mennä. Ja ajatuksenkin, senkin mä tuon esille sieltä semmoisena, kun mä kuvittelen sitten itse, että tämä runoilija on sen ajatellut, mutta ei se välttämättä aina onnistu niin kauhean helposti minulta. Tässä on nyt yksi mun runo. Tämä nimi on Elo Viljaa. Tämä on, mä muistelen, että tämä on varmaan joku 15-20 vuotta vanha runo. Mutta lähetinpä nyt kuitenkin. Ja tämä Elo Viljaa, tämä tietysti on metafora ihmiselle ja hänen elämälleen. Syksyn värit kolkolle näyttää, elon kahina kuololle kalskahtaa. Kevät siemenet ensin herättää, kesän elon sekä kukat esiin saa. Mutta syksy on niiton aikaa. Eräs tähkäpäistä manaa taivasta, pui nyrkkiään ylös vimmoissaan. Kasvu kivuistaa voipuneena, se tuskailee julmaa aurinkoa, joka hoivaa samalla hiiltäen, kuin pahtaisi kahvin papuja. Saisi ne kypsiksi kitkeröitymään liian varhain, jo ennen aikojaan. Olen mustasta valoisan synty, valon varjoa sysipimeään. Olen mustasta valoisan synty, valon varjoa sysi pimeään, taas matkalla uuteen muotoon. Olen tarkoitukseton tarkoitus, kuin jonnin joutavaa kasvua. Olen aistieni ajatus ja tunto, enin reagointia vailla logiikkaa. Ajan fuusio höyryjen hedelmä, saman lopun alkava jatkumo. Olen täysi niin kuin tyhjä. Kuolemaan syntynyt itsekin. Nyt läpi näiden kierrosten vain odotan vuoden aikojen loppujen loppua. Kiitos. Aika synkät mielteet ollut tuossa vaiheessa. No, paradoksejahan. Mun elämä on täys. Joo. Musta oli aivan loistava. Ajatuksia herättävä, niin kuin nämä kaikki runot. Ja minusta niin kuin on hirveän tärkeää, että me voidaan jakaa näitä ajatuksia niin runojen kautta kuin keskustelun kautta. Mä tässä pohdiskelin tätä meidän runoantologian nimeä, Kääntämätön luonto. Ja mitä se niin kuin mulle ajatuksia tuo mieleen, niin lähinnä sen, että ihan kaikkea me ei voida kääntää, mutta kovasti me varmasti jokainen yritetään, ja nyt tässäkin jonkinnäköinen metafora minusta on, että mitä me sillä luonnolla ja sen kääntämisellä tai kääntämättä jättämisellä tarkoitetaan. Mutta nyt olisi ainakin minusta kauhean ihana kuulla, minkälaisia ajatuksia teillä tämä meidän runoantologian nimi niin kuin herättää, että mitä se niin kuin on. Kuka haluaisi sanoa teistä jotakin? No, Kasper vaikka. Siellä on lähin mikki. No joo, mulla on itse asiassa muutamia päällekkäisiä käännöshommia tälläkin hetkellä käynnissä, niin nämä pyörii todella paljon omassa mielessä. Mä oon aina tykännyt tästä, että suomen kielessä on tämmöinen kääntämis, tämä metafora, että niinku traducir tai millä kielillä se on minkäkinlainen, jonkun transformaatiosta on kysymys, mutta se on niin fyysinen, siis se on kirjaimellisesti vaan niin kuin kiven kääntämistä, että katsoo mitä siellä alla on esimerkiksi. Translate, no se tulee sitten taas latinasta, joo.
mitäkään. Mä oon muistanut senkin joskus, mitä se tarkoittaa. Mutta kuitenkin se on läpi tuoda tai jotain muuta semmoista. Mutta me tarvitaan pelkästään, me ei ymmärretä mitään ilman metaforia. Tuntuu olevan niin kuin se juttu. Ja tämän otsikon kannalta kääntämätön luonto tuntuu viittava jonkinlaiseen lähteeseen. Käännöstieteessä puhutaan lähdetekstistä. Mä tykkään siitäkin sanasta. Niin kuin lähde, joka metsästä voi löytyä, niin se on se lähde, joka pulputtaa. Mutta miten kääntää lähde tavallaan? Niin oikeastaan mulla ei ole mitään muuta kuin kysymyksiä, niin kuin mitkä tässä syntyy, tämmöisiä lyyrisiä kysymyksiä. Ja sitten kun maata kääntää, niin se voi olla hirveän hyödyllistä ja se auttaa asioita kasvamaan, mutta kun sitä myllää väkivaltaisesti, niin silloin se tekee päinvastaista. Ja siinä on sen takia suuri vastuu, todella suuri vastuu. Mutta tämä sana luonto tässä, kun tietysti korostuu, niin kääntämätön luonto tuntuu myös olevan jonkinnäköinen keskeneräinen asia. Mun mielestä asioita tarvitsee kääntää, jotta sanoma leviäisi. Se muu tulee tästä mieleen. I can go after you. Olen seuraava. Thank you. Tuo kääntäminen. Jos me ajatellaan tällaisia abstraktia asioita, niin kuin metaforat, jotka koskee rakkautta tai vapautta tai tasa-arvoa tai mitä me sitten niillä sisällöllisesti ymmärrämmekin, niin niiden kääntäminen suomen kielessä jo sinänsä sanana mulle aiheuttaa semmoisen ajatuksen, että ikään kuin me käännettäisiin ne nurin päin. Ja sitten se luo mulle myöskin peilikuvan niin kuin mielteen, siis ei käsitteen, vaan mielteen. Ja peilikuva on jotakin sellaista, kun se kääntää kuvan, niin se kääntää sen toisinpäin. Oikea muuttuu vasemmaksi ja vasen oikeaksi ja niin edelleen. Ja näin mä näen myös lasten tarkastelevan ympäröivää yhteiskuntaa ja ympäröiviä ihmisiä, että kun he ensimmäiseksi ihan nuorena mieltävät, että he näkevät peilissä oman kuvansa, niin he rupeavat katsomaan tätä ympäröivää yhteiskuntaa ja mieltämään sieltä omiksi eleikseen, ikään kuin omana kuvanaan niitä asioita, joita niiden ympärillä tapahtuu. Ja silloin syntyy näitä niin sanottuja sosiaalisia kuplia, joissa sitten eletään tiukasti ja joissa olevat yksilöt jengiytyy ja haluaa pitää kiinni niistä niin, että kukaan ei käännä niitä takaisin sinne ulkopuolelle oikeanlaisiksi heijasteiksi. Ja siihen sitten lyödään instituutioita ja lakia ja vaikka mitä estämään ja kasvatetaan kotona jo nuoresta pitäen, että jos et sä tee niin kuin sanotaan, niin sulle käy huonosti. Ja kyllähän lapsia pelotella voi, mutta jossain vaiheessa teiniässä mäkin sieltä karkasin siitä mäkistä ja totesin, että höpöttäkää mitä höpötätte, minä ajattelen kyllä tämän asian itse. Ja niin, mä oon nyt sitten yrittänyt isompana tehdä, mutta peili, siis kääntäminen on, se on kääntämistä. Ja kyllä ne idioomat ja ne on kyllä tärkeä ymmärtää sitten monellakin kielellä ja varsinkin sillä, mistä kääntää. Että ei tuu sitten semmoista epämääräistä tulkintaa, joka antaa mahdollisuuden vaikka 100 eri tulkinnalle, eikä se runoilijan tarkoitus ole ollut heittää kasaa sanoja pöydälle ja sanoa tulkitkaa niin kuin tykkäätte. Ei se anna mitään mulle ainakaan. Mulla pitää olla selkeä jo ajatus siinä, jonka mä välitän ja kun se, mä onnistun siinä yhden ihmisen kohdalla, niin mä oon jo hyvin iloinen, että se onnistui yhden ihmisen kohdalla. Mutta tietysti mä huijaan myös itseäni, että se pitää aina muistaa, että epäilee vähän omia motiivejaan. Että miksi mä nyt sitten näin teen ja miksi mä haluan niin. Uskokaa huvikseen, mä ajattelen sitä tästä eteenpäin. Kiitos. I wanted to just mention the way that I relate to the title of the anthology, Untranslated Nature, or to me it would be Untranslatable Nature. Kääntämätön luonto, että luonto ei
ei voi kääntää. And it might be a little bit controversial to say this about an ontology that is in two languages, but I think a language cannot be translated. We can argue about this, but the point is that we live in nature. We cannot really create nature. We live in nature. We live in a language. When I speak English, I think in English. When I speak in Finnish, I panic and I forget to say my name. But you know, I try to think in Finnish. And when I speak in my native language, I think in that language. And in a sense, we exist in different languages when we write poetry in different languages and when we speak different languages as well. But it is the same to realize that nature is not something that we can, you know, take and put in another place, because we are nature and we are part of that. And I was wondering, would it be possible for me to read something that I wrote in my language and then translate it into English to show you also the difference in my voice? And I think this is important to think that we sound different, we think different, we live different in different languages. This is called baobabs. Baobabite подпират небето виолетово. Клони покъртени, облаци щърбени, вкоренени в атмосферата, секвоята се стича от откъртен хлорофил и пеща почва. Впрегнати спомени претръпват и дърветата разравят бетонни безвремия, а времето цъфти, прецъфтява, увяхва, умира, покълва. And now in English, the baobabs prop up the violet sky. The branches shaken, the clouds chipped, roots in the atmosphere, the redwood flows from crumbling chlorophyll and singing soil. Grounded memories palpitate as trees dig away at concrete timelessness. And the time blooms, flourishes, withers, dies, and sprouts. Thank you. I think it is important to think when especially as poets and as people who enjoy poetry, is what language, what nature do we exist in at this moment? Thank you so much. It has been so wonderful to listen what the title of the book has wake up in all of you. My mother tongue is Spanish, but anyway, now I speak in English because I want to say hello to Andy Willoughby. It's our editor that is in England. Unfortunately, couldn't come, but I know that he will see us through the stream. And we chose the title with him, and we had some exchange some ideas. As a translator, for me, when we chose the title, it was so close to me about translation of a place. For me, in my head, in that moment, a language was a place. And I had to take it because there's a compromise between two persons that they have the language inside. There's a compromise that I want to understand you. So I have to make this so big work to translate, to take my language into you, so we can be in contact. There's a continuous process in something that I'm very passionate about. This in Finnish we have this toiseus, is the other and me, and I don't exist without the other. So, but there's a kind of communication need, so I have to feel that I exist seeing or with the other that is different of me. So in that sense, I took the title because of this position, this translation, this viera, to take the language through a trip. So it was, to live together. So we have to make that trip. We have to. I have to take what I want. And of course, because of my nature is like this, your nature is like that, it's impossible that I take 100% of me intact. So even if we are different, we live together. So that was the idea. That I live with you even if you are different, and we like it. So that's the way in the poetry. Yes. Thank you so much for sharing this experience about the title. It's good because the metaphor is so strong that
it wakes up many more deep things and thoughts than maybe Andy and me we didn't have. Yeah, shout out to Andy. He's actually been the editor, like the, he's read through my next translation collection of Arto Melleri's poems, and he's also read through all those and made a lot of great comments on that. So hi, Andy, and thank you very much. Tässä on tullut jo parin otteeseen tämmöinen käsitys ilmoille, että kääntäminen on mahdotonta tai että on olemassa joku yhdenlainen kirjailijan tai runoilijan tarkoitus ja merkitys, mikä pitäisi löytää, ja mä en voi allekirjoittaa sitä. Mä en voisi tehdä mun työtä, jos mä allekirjoittaisin sen. Koska mä teen omalla tavalla, juu. Mutta mun käsitykseni mukaan meidän ymmärrys siitä, we understand translation oftentimes as being mathematical somehow, that there is a sort of mirror image of every single poem in every single language. And that's not how I approach it, because it sounds too much like a physics problem or a mathematical problem. It's a superposition, thank you. The quantum physics is much closer to my heart. Eli siis ajatus siitä, että täytyisi tavoittaa joku tämmöinen täydellinen, ainutlaatuinen, ainutkertainen, yksilöllinen merkitys, joka sillä kirjailijalla tai runoilijalla on ollut päässä, mun mielestä sillä kirjailijalla itsellänsäkään ei ole sellaista päässänsä. On ollut tarkoitus, mutta se tarkoitus on muuttunut merkitykseksi, ja merkitys on muuttunut merkeiksi, ja merkit on muuttunut sanoiksi, ja sanat on muuttunut runoiksi. Siinä on käynyt, jokaisen tekstin syntyprosessi on moninkertaista kääntämistä, joka tapauksessa ajatuksista sanoiksi. Joten semmoinen joku tämmöinen monoliitti siellä takana, mikä pitäisi niinku kaivaa ulos ja näyttää se ja sitten katsoa sitä ja sanoa, että tätä ei voi kääntää, koska se on monoliitti, niin se on yhdenlainen metafora, ja jos se auttaa kääntäjää työssänsä, niin huippuu. But in my view, it's all sort of bubbling, and the way you sort of freeze that bubbling is what comes out. You have to freeze it at some point. You have to make decisions that you're not sure about. You have to be as sure as you can be, but it's mysticism and it's magic and it's not science, but it can be seen through the science of linguistics. Mä allekirjoitan tuo, mitä sanoit, monessa suhteessa. Se on juuri noin, mutta kun minä en ehkä tarkoita, enkä tarkoitakaan sitä, että juuri sellaisena kuin minä sen olen mieltänyt sisimmässäni kaikki ne yksityiskohtineen, jotka on antanut mulle sen mielteen, vaan sellaisilla yksityiskohdilla, joita sitten kuulijan polku on antanut hänelle rakennusaineeksi sen oman mielteen muodostamiseksi. Ja näin ollen mä edellytin sitä, että minä osaisin ilmaista asiat niin, että paitsi että ne on minulle itselleni selviä, niin ne ovat selviä myöskin lukijalle. Koska mä en saisi mitään tästä prosessista, jos lukija ei löytäisi siitä mitään. Ja sitten mitä tulee tällaisten vaikeiden asioiden niin kuin ilmaisemiseen, niin kuin abstraktiot ovat, ei niitä pidäkään määrittää sisällöllisesti, vaan silloin vaan todetaan, että tämä rakkaus on rakkautta. Lauri, lopetetaan siihen. Rakkaus on rakkautta. Love is love. Meidän kello käy ja tätä keskustelua voisi jatkaa loputtomiin. Kiitos. On aivan ihanaa, kun tätä keskustelua syntyy ja meillä on jotain ajatuksia, mitä jakaa. And Andy, wherever you are, thank you very much when you did all this book real. Ja kiitos teille kaikille, yleisölle myös. Thank you, kiitos. Kiitos.